No niin, eli morjesta päivää vaan, meikä on Fat, ja tänään tehdään tämmönen cinematic tutorial, eli pääasiassa miten te teette siviilimodilla cinematickeja MP2. Tätä käyttää aika monia, no en ole nähnyt muita tekevän tästä paljon tutoriaaleja, niin meikä ajattelin, että meikä tekee tämmösen. Ensin haluat launch-modin, sä tarvit siihen React klientin, missä voit launchaa modeja. Sit sä käyt laittaa sen mod-folderiin. Aluksi niinku laittaa fs-game, sitten movie mod 2. Sitten menette tänne. Otatte F vaan. Devmap mp-high-rise. Te tarvitte näitä devmappeja, että te voitte säätää. Ja sit katsoo, että päässyt in-game. Te haluatte pindata vaikka L:n. Pind L noclip. Te saatte tälleen fon noclipin. Miten te sanoo? Axis. Tyypin niinku interventio mpm-kill. Sen tyypin nimi, se pitää olla täsmälleen sama. Esimerkiksi tuossa kun on toi läyveri, niin laittaa sen ja sitten vaikka load, niin se kuolee. Sitten mpm-setu laittaa sen paikalleen. Sitten jos te haluatte, että se aimaa toiseen suuntaan vaikka niinku tänne, niin ja vaihdatte täältä tän se tupin vaan aimiksi. Se spawnaa tohon aina silleen niinku toi jos kuolee, niin se spawnaa siihen takaisin ihan just. UFO päälle. Jotkut tykkää käyttää 0.5 FOV scalea tai miten tän haluu sanoa FOVia, joku tämmönen sitten. Jotkut pitää tätä ykkösellä, jotkut käyttää 90 FOVia niinku tälleensä. Meikä tykkää käyttää tässä 6.5 ja tässä sitä 0.5 tai joskus 0.3. Sitten laitatte timescalen alas 0.2. Ja sitten nämä kaikki perus MVM-jutut, niin MPM-cam sitten save 1. Sitten jos te haluatte, että se pikkusen niinku kääntyy, niin laitatte siihen rot vaikka -15. Se välillä sit saattaa kääntää sen tälleen vammaisesti, mutta sit vaan käännätte sen takaisin tuohon noin. Save 2 ja sit tästä vaikka tänne. Save 3. Sitten MVM-Betsier, tää tekee semmosen PO2 tavalla, kun menee se dolly-kamera. Niin tää toimii niinku samalla tavalla. Tähän laitetaan yleensä tyyli joku 2.5, jos te haluatte niinku semmosen helpon camera flight -tun. Joo. Elikkä se kun on laitettu, niin toi konsoli kinttuuta eskistä. Ja sitten tosiaan tähän kuolee nyt tosta Osta. Niin, ja siinä on se Dead Cinematic hommattu. Sitten kaikki nämä Player Cinematicit ja kaikki nämä Map Cinematic. Tästä vaan niinku semmonen perus tommonen ton ympäri, niin tohon sit vaikka tohon rot 90 astetta. Ja saa tulla hyvä. Ja nyt otetaan se rotaationi helvettiin tästä. Laittaa vaikka ylös alas, jos ei vitussa laiteta. Laittaa se normaaliksi. Sitten veetään tänne se viimeinen pointti. Noita pointteja voisit laittaa ihan helvetisti, mutta sitten tehdään vaikka tämmönen helppo motiotracksine. Laitetaan tohon vaan yksi
kakkoseen. Come etsiä. Sitten third person cinematicit. Tässä on tää perus sitten. Drav 2D0. Näin. Nyt teillä on tää perus. Perus third personi. Angle. Sitä pystyy muuttaa. Tyyli vaikka tähän eteen. Jos haluu tämmösen sinne, tai tämmösen, että tyyppi heittää tyyli jotain stunnia. Just noin. Tai sitten vaikka tälleen joo, eipä siitä sen muuta. Ei mulkaan tässä sen enempää, että tällä se meikä tekee mun MV2 cinematicit. Toivottavasti tässä oli jotain apua ja niin, eipä